No niin, siinä oli sitten Kesärauha Festivaalin esiintymis Käärijän esittämänä. Voiko niin sanoa? Kai se meni oikein suomen kielellä. Nyt rankan viikonlopun jälkeen vielä pitäisi körötellä kotia tuonne Vantaalle ja muut ukot lähti sitten vielä tuonne Tallinnan puolelle sitten vetämään vielä yhden show, mutta Käärijän iso perse oli sen verran iso, niin ei muut mahuttu sitten lentokoneeseen, että sen verran oli hän sitten ottanut painoa tuossa Maledivireissun aikana, niin ei mahuttu koneeseen, mutta me lähdetään Jukka-kitaristin kanssa köröttelemään takaisin Helsinki-Vantaan alueelle, niin kiitoksia Kesärauha ensi vuoteen.